Olen Lotta Freeman, Lean Manageri SSAB:lla. Mä oon Lean Manageri ja Lean on johtamisfilosofia, jonka tärkein tavoite on pyrkiä nopeaan kehittymisen vauhtiin. Kehittymisen vauhti tarkoittaa sitä tietenkin, että ihmiset kehittää meidän työtapoja ja prosesseja. Ja me autetaan luomaan sitä kehittämisen kulttuuria ja niitä rakenteita. Ja käytännössä me tehdään sitä ihan kouluttamalla työpajoissa, tiimejä yhdessä esimiesten kanssa. Siellä työpajoissa tulee vaan se tavallaan siemen sille ajatukselle, mitä se on, vasta niitä tavoitteita. Mutta sitten sen työpajan jälkeen on tärkeää, että me tuetaan ihmisiä sitten toteuttaa niitä asioita siellä käytännön työssä. Et täällä Hämeenlinnan tehtaalla me valmistetaan ohutlevytuotteita. Niitä menee pääasiassa autoteollisuuteen, rakentamiseen, konepajateollisuuteen. Lukion kävin Tampereella ja heti lukion jälkeen menin sitten Åbo Akademiille kemiallisteknilliseen tiedekuntaan ja sieltä valmistuin sitten diplomi-insinööriksi. Metallialasta on semmoinen ennakkoluulo, että kaikki työ on likasta ja hikistä ja vaaditaan sitä raakaa voimaa. No ainakaan sitä niinku raakaa voimaa tarvitaan tosi harvoin, niin toki joskus on niinku likasta ja hikistäkin, mutta tämä meidänkin yhtiö, 15 000 ihmisen yhtiö, täällä löytyy ihan äärestä laitaan erilaisia mahdollisuuksia ja ammattiryhmiä. Me ja minä mietitään tosi paljon sitä, että mikä motivoi ihmisiä työssä. Että me halutaan, että ihmiset on innostuneita työstään ja pääsee vaikuttamaan omaan työhönsä. Ja mä koen, että ne on semmoisia asioita, jotka muodostaa sitten sen ilon tehdä työtä.